silmiin. Minusta silmät kertovat ihmistä todella paljon. Silmät nimittäin ei koskaan valehtele. Silmistä sen näkee, oli hyvin tai huonosti, eikö? Kyllä. Ja mitä me tehdään näin? Uuden vuoden 2023 kynnyksellä. Katsotaan toinen toisiaan oikein syvälle. Silmiin! Sanomavain. Mitä voi laittaa siit? Haaveilta taitaa tehdä voi kaiken mahdollisen. Sanoilla vain. Mutta silmiin, salat sydämen heistuu. Thank you.